No ainakin se on tosi kiva, kun on kaikkia hyviä kavereita. Ja sitten pääsee ilmaisemaan itseään tosi kivasti tässä jonkun. Se on aina hauskaa. No, meillä on tosi hyvä yhteisenkin, me voidaan kertoa toisille melkein mitä vaan. Ja myös sekin on kiva, että me vielä aina puhutaan vaan yhdessä tunnin alussa vaikka ja kertaan kuulumisia. Saatetaan nauraa jollekin vaikka kuinka pitkään ja sitten kuitenkin pystyy kuuntelemaan myös vakavasti, jos on jotain kertaa. Vaikka meitä jännittäisi, niin sitten me aina tempataan toisiaan. Pystytään heittäytymään, me ollaan niin tunnetaan toimia, me pystytään tekemään kaikkea ihan tyhmää, kuitenkin nauretaan ja joo. Ne. Me eka alettiin tehdä sitä koreografiaa ja sitten vasta se niin idea alkoi syntymään siinä, että mikä se, mitä se tarkoittaa se tanssi. Se on niin semmoinen radikaali ja niin outo, semmoinen erilainen. Me haluttiin ehkä niinku tehdä jotain uutta, jotain angstia, me haluttiin niin, että haluttiin niinku... Sydäntä karmia vähän esitys. Niin. Joo. Se on niin outo oikeesti, että se näyttää hyvälle. Niin, ja sitä on sitten kiva tehdä, kun yleensä jos tanssii vaikka jotain muuta lajia, niin siinä ei välttämättä niinku saa tehdä tällaisia outoja juttuja. Siinä mä kaadun monta kertaa alas ja nousen ylös. Ja se pitää olla kauhean tarkka kaikissa jutuissa. Tässä voi vaan niinku tehdä semmoisen rumalla tavalla kaikki. Suurin piirtein. Joo. Se kiva, kun vaikka jos on just arjessa jotain huolia tai tällaista, niin sitten aina kun tulee tanssisaleille ja aletaan treenata ja tehdä vaikka jotain koreografiaa, niin sitten unohtuu kaikki tavalleen. Ja sitten ihan vaan niinku ei tarvitse ajatella mitään muuta. Jos sun elämässä vaikka menossa jotain, niin sä pystyt keskittyä tanssiin ja unohtaa kaikesta muusta. Niin se on kiva. Sitten pystytään puhumaan niin toistemme kanssa niin kaikesta, aina kaikesta. Ja se on kivempi tanssia toisten kanssa, kun tuntee hyvin. Ne on niin yksin, niin sitten siinä tulee sellainen parempi fiilis. Elina on ihanaa. Se ei niin kuin suutu helposti, vaikka se tekisi jotain väärin. Se niin kuin sanoo sulle kiltisti, että hei, tämän voisi korjata ja sitten sä korjaa sen. Sitten se on, niin kuin tuntuu hyvältä, että se hei, toi meni paremmin, hyvin tehty. Heittäytyy myös kaikkiin hyviin ideoihin ja sitten joo, vaikka se olisi ihan outo idea, niin se kuitenkin niinku heittäytyy ja ei niinku heti toru sitä vaan niinku, joo. Ja se on aivan ihana tunne, kun sä oot tehnyt jotain väärin ja sä teetkin sen niin tosi hyvin ja sit se kertoo sitä, ja niin se on aivan ihana. Joo, sitten kun Elina aina sitä kertoo tosi hyvin, niin se on ja sitten tuntuu niinku perheeltä vähän niinku. Niin, toinen tosi läheinen yhteisö.